Tutkitaan tässä videossa kofeiinia ja määritetään tässä videossa kofeiinin molekyylikaava. Ja tämä tehtävä kuuluu näin, että kofeiinin massaprosenttinen koostumus on seuraava. Eli kofeiini koostuu näistä neljästä alkuaineista, hiilestä, vedystä, hapeesta ja typestä. Hiiltä siellä on 49,48 massaprosenttia, vetyä, happea ja typpeä, sitten nämä mitä tässä listassa on ilmoitettu. Sitten tämän massaprosenttisen koostumuksen lisäksi me tiedetään kofeiinin moolimassa. Eli kofeiinin moolimassa on 194,19 grammaa per mooli. Eli jos me otetaan yksi mooli kofeiinia, niin se painaa 194,19 grammaa. Ja näillä tiedoilla meidän pitäisi määrittää kofeiinin molekyylikaava. Ja että me voidaan määrittää kofeiinin molekyylikaava tai yleensäkään minkä tahansa yhdisteen molekyylikaava, ja molekyylikaavasta vaikkapa rakennekaava, niin meidän pitää eka määrittää aina suhdekaava. Ja suhdekaava, kun määritetään, niin kannattaa aina ajatella, että ainetta on 100 grammaa, mitä tutkitaan. Koska täällä, jos me lasketaan nämä prosentit yhteen, 49, 5, 16 ja 28, niin tästä tulee siis 100%. Ja siitä 100% 49,48% hiiltä ja niin edelleen. Eli jos me ajatellaan, että meillä on 100 grammaa näytettä, niin silloin meillä on hiiltä 49,48 grammaa. Ja sitten maalin taulukosta ja tuolta jaksollisesta järjestelmästä yleensäkin, niin voidaan lukea näille neljälle alkuaineelle niiden moolimassat. Ja sitten kun tunnetaan moolimassat, niin voidaan määrittää näille neljälle aineelle niiden ainemäärät. Eli luetaan moolimassat aineille ja sijoitetaan kaavaa. Eli lasketaan hiilen massa, on siis tuo 49,48 grammaa, ja sitten kun tämä jaetaan hiilen moolimassalta, mikä löytyy taulukosta, se on noin 12 grammaa per mooli, niin saadaan täältä tämä hiilen ainemäärä tuossa yhdisteessä. Eli tästä tulee tämmöinen kuin 4,12 moolia. No nyt tässä nyt oikeastaan ei tätä moolia, se ei ole niin oleellinen, tämä on yksikkö tuossa noin, koska nyt halutaan vaan ratkaista niiden neljän alkuaineen suhde. Ja kirjoitetaan tähän nyt nuo ainemäärät noille neljälle muullekin alkuaineelle. Ja nyt tänne kaavaan sijoittamalla ollaan saatu, että vetyä on 5,15 moolia, silloin jos tutkitaan siis 100 grammaa näytettä, sitten happea 1,03 ja typpeä 2,06. Ja hiiltä oli siis 4. Ja nyt jos näitä pyöristetään, niin saadaan tästä tämä suhde näkyviin. Eli suunnilleen tätä on 2, tätä on 1, tätä on 5 ja hiiltä on 4. Eli tässä suhteessa noita aineita tai atomeja tuossa on. Eli jos kirjoitetaan nyt tämä suhdekaava, niin C4, sitten H5, sitten N on 2 ja 1 happi. Mutta nyt tämä on siis se suhdekaava. Me ei tiedetä, että mikä tämän kerroin on. Tänne laitetaan kertoimeksi X. Eli X on joku kokonaisluku. Ja nyt meidän pitää selvittää, että mikä tämä X on tässä kofeiinin tapauksessa. Ja silloin kun me saadaan tämä X ratkaistua, niin sitten me saadaan tämä suhdekaava muutettua täksi molekyylikaavaksi, mitä tässä kysytään. Ja nyt tuo molekyylikaava saadaan silleen, että ajatellaan tämä X ykköseksi. Ja lasketaan, että mikä on tämä moolimassa, jos X on 1. Eli mikä on moolimassa, jos otetaan 4 kertaa hiili, 5 kertaa vety, 2 kertaa typpi ja 1 kertaa happi. Eli saadaan moolimassa, jos X on 1. Ja sitten katsotaan, että kuinka monesti tämä just X on 1 määritetty moolimassa menee tuohon moolimassaan, mikä me on täällä alussa saatu tehtävän annossa. Eli jos se menee siihen 3 kertaa, niin sitten X on 3. Jos se menee 4 kertaa, X on 4 ja niin edelleen. Mutta lasketaan nyt tuo tosiaan tuo moolimassa olettaa, että X on 1. Eli moolimassa tuolle C4, H5, N2 ja O, niin tulee olemaan siis 4 kertaa hiili,
vähän pyöristäen 12 plus 5 kertaa 1, vähän pyöristäen vedyn moolimassa plus 2 kertaa 14, vähän pyöristäen typen moolimassa ja plus 16 eli hapen moolimassa. Ja tästä saadaan moolimassaksi tämmöinen kuin 97 grammaa per mooli. Ja tässä siis X on 1. No nyt katsotaan, että kuinka monesti tämä 97 grammaa per mooli menee siihen itse kofeiinin moolimassaan, joka täällä on ilmoitettu. Eli 194,19 jaetaan tuolla 97. Eli 194 jaettuna 97, ja tästä tulee tasan 2. Ja nyt tämä tarkoittaa, että siis tämä menee tämä 2 kertaa tämä 97 tuohon 194, ja x on siis 2. Eli x on 2. Ja nyt jos me, täällä on x on 2, me kerrotaan nämä kaikki kakkosella, eli 2 kertaa 4, 2 kertaa 5, 2 kertaa 2 ja 2 kertaa 1, niin me sitten saadaan se kofeiinin molekyylikaavo, jota teillä kysyttiin. Eli vastaus tähän tulee olemaan C8, H10, N4 ja O2. Noin.